Siunatut ihmiset, Herra Jehova on puhunut kanssani viime yönä. Ja tässä keskustelussa näen Herran tuomion kiihtymyksen, jonka olen puhunut Amerikan Yhdysvalloille, Herran tuomion, jonka puhuin Valkoiselle talolle USA:ssa. Näen valtavan kiihtymisen, näin kuinka tiet ovat täynnä. Näin kuinka tiet ovat täynnä. Uudestaan näen kiihtymisen siinä Herran tuomiossa, jonka Herra puhui. Hän lähetti minut julistamaan tuon tuomion Valkoiselle talolle ja Amerikan Yhdysvalloille, tuohon kansakuntaan. Joten Messias on tulossa. Aivan kuten voitte nähdä, Herra laittaa alas kaiken maailmassa, joten ihmisillä ei ole mitään, mistä kirjoittaa kotiin. He voivat nyt keskittyä luotettavampaan Jumalan valtakuntaan taivaassa. Herra roskaa elämän tässä maailmassa. Aivan kuten sanoin, Herra puhui aikaisemmin ja sanoi minulle, että sano näille ihmisille, kun ylöstempaus tapahtuu, maailman tila tulee muuttumaan. Toisin sanoen, mene alas. Monet kansakunnat ja ihmiset ovat luottaneet tämän maailman rikkauksiin. Olemme rikkaita kansakuntia, rikkaita ihmisiä. Olen rikas henkilö, mutta Raamattu sanoo, että suuret ja pienet seisoivat sen suuren valkoisen valtaistumen tuomion edessä, Jumalan tuomion, Herran edessä. Kaikki ovat samanlaisia. Hän loi heidät kaikki. Tästä syystä nyt hän käskee parannuksen teon. Hän roskaa elämän tässä maailmassa. Hän alkaa murskaamaan ne asiat, mihin luotitte ja eniten ja arvositte eniten, ja keskittäen teidät iankaikkiseen Jumalan kirkkaaseen valtakuntaan, tuoden teille sen arvon, mikä on ikuisuudessa taivaassa, Jumalassa, kun ne asiat, mihin olet luottaneet ja mihin nojauduitte, ne asiat, jotka vaikuttivat ja kuulostivat teille vakailta, nyt nuo tuodaan alas. Ja sitten ymmärrätte erittäin hyvin nyt, että Herra sanoo, että nyt on aika keskittyä siihen ikuiseen Jumalan valtakuntaan, jossa on enemmän hyötyjä, se, joka kestää ikuisesti eikä koskaan muutu. Joten näin tuomion, jonka puhuin Valkoiselle talolle USA:ssa, Washington DC:ssä, se tuomio, jonka puhuin Amerikan Yhdysvalloille, näin sen kiihtymyksen ja näin kuinka tiet ovat täynnä. Herra vei minut USA:an tänään ja näin, että tiet olivat täynnä, joten siunatut ihmiset, on aika tehdä parannus ja valmistaa tie Messiaan loistelijalle tulemukselle. Numero 2. Herra on puhunut kanssani herätyksestä täällä. Ja tässä keskustelussa näen tytön, tyttölapsen, joka oli sokea. Ja silmät avautuvat. Sitten kysyn, missä on äiti. Sitten hän pystyy näkemään. Ja hän sanoi, että tuolla on äiti. Hän pystyy näkemään äitinsä ensimmäistä kertaa. Joten tämän melankolian keskellä, surun keskellä ja kaiken myrskyjen keskellä ja kaiken tämän ravistelun keskellä, kun nämä kaksi Herran profeettaa ravistelevat maailmaa koronaviruksella, heinäsirkoilla, globaalilla talouskriisillä, talouden romahduksella, globaalilla nälän hädällä, joka on tulossa, ja se, kuinka maailman suurinta supervoimaa USA ravistellaan. Se, miten nämä kaksi profeettaa ravistelevat maailmaa nyt tämän keskellä, on lupaus herätyksestä, herätyksen jatkumo. Näin sokeat silmät, jotka tulevat avautumaan, on pikkutyttö. En tiedä, onko hän 4-vuotias vai 3. Ja kysyn häneltä, missä on äiti.
Sitten hän pystyy osoittamaan ja sanomaan, äiti on tuolla. Hän pystyy näkemään äitinsä ensimmäistä kertaa. Tämä tarkoittaa, että Herra tulee avaamaan enemmän sokeita silmiä. Herra tulee nostamaan enemmän rampoja, jalkoja ylös kävelemään. Tämä tarkoittaa, että Herra tulee avaamaan enemmän kuuroja korvia ja nostamaan enemmän rampoja kävelemään, avaamaan enemmän sokeiden silmiä, avaamaan enemmän kuurojen korvia. He tulevat paranemaan, halvaantuneet, syövät tulevat kuivumaan pois, diabetes tulee paranemaan, leukemia tulee kuivumaan verestä, kuolema verestä tullaan pyyhkimään pois Jeesuksen väkevän veren voimassa, joten tulee olemaan suuri, suuren suuri herätys, joka jatkuu tämän kaiken keskellä. Sitten tämän jälkeen, nyt, numero 3, uudestaan, Herra puhui kanssani kolmannesta keskustelusta nyt. Näin rajakiistan, joka on tulossa. Aluekiistan, joka on tulossa. Toinen maa yrittää hyökätä toiseen maahan. En nyt mainitse, mistä on kyse. Mutta näin rajakiistan tulevan tälle puolelle maailmaa. Rajakiista. Toinen maa yrittää mennä toiselle puolelle, toisen maan alueelle. Ja he sanovat, ei, koska he puhuvat meidän kieltämme. Nuo ihmiset tuolla alueella puhuvat meidän kieltämme. Nuo ihmiset tuolla puolen, he elävät tällä tavoin kuin me. He puhuvat meidän kieltämme. Joten näin, rajakiistan, joka on tulossa. Ja näin, kuinka YK on mukana tässä näissä neuvotteluissa. Ja tässä on normaalisti mukana myöskin jonkin verran armeijaa. Joten näin nämä asiat tulevan maailmaan. Nämä asiat tulevat maailmaan. Ja muistan, että eilen Herra Jahve, hän puhui kanssani liittyen Messiaan loisteliaiseen tulemukseen. Eilen jaoin teille live-lähetyksessä meidän kokouksessamme. Ja näette erittäin selvästi, että Herra kutsuu teidän huomionne siihen faktaan, että aika lopussa on aika valmistautua olla pyhät, vastaanottaa Kristus ja olla vanhurskas, sillä Jumalan valtakunta on lähellä, Jumalan valtakunta on tulossa. Me elämme tällaisia historiallisia aikoja, elämme näin epätavallisia aikoja, kun nyt Jahven sanansaattajat, he, joilla on suora kontakti häneen, ja he julistavat teille kaiken, mitä tapahtuu taivaallisessa todellisuudessa liittyen Messian tulemukseen. He julistavat sen superloistelijan. He julistivat niistä superloistelijaista hääsormuksista, jotka ovat taivaalla. Ja he ovat myöskin julistaneet avoimesti teille, että he ovat nähneet seurakunnan menevän niitä kirkkaita portaita kipuavan, jotka on laskettu alas. Ja eilen julistin, että näin kuinka se kirkkaus tulee superloistelijana ja hohtavana, säteilevänä. Jumalan kirkkaus tulee kuin pilvinä ja sitten se avaa oven, joten pystyy näkemään sisälle taivaaseen eilen. Joten nyt tässä tulee yksi, joka näkee sisälle taivaaseen, jopa vierailee taivaassa ja tulee takaisin ja puhuu kanssanne, mikä hyöty teillä on yli muiden sukupolvien, että nyt on suora kontakti taivaan ja maan välillä ja Jumala tekee kaiken saadakseen teidän sydämenne huomion ja teidän huomionne Jumalan loisteleista valtakuntaa kohden. Se ainoa tarkoitus on, että valmistautuisitte, ettekä koskaan menisi kadotukseen. Ja välttäisitte sen tuomion, joka on tulossa. Olemme nähneet erittäin selvästi, että nämä asiat tapahtuvat, nämä epätavalliset asiat. Että joku voi seistä täällä maailmassa ja kutsua Isä Jumalan tulemaan pilvessä, kirkkautensa pilvessä, peljättävimmässä pilvessä, joka liikutti. Liikkui erämaan halki ja vei heidät luvattuun maahan. Ja julkisella paikalla hän julistaa tämän. Ja julkisella paikalla Herra
vastaa hänelle, jos on jotakin, jos on jokin asia, joka auttaa teitä, että te sivuta taivasta, niin se on tämä tässä. Tämä on Isä Jumala itse. Ja eilen, mitä en jakanut vielä kanssani uudestaan, hän sanoi minulle, että muistuttaisin kaikkia kansakuntia siitä hinnasta, jonka Kristus maksoi ristillä. Ja hän näytti minulle Golgatan ristin, sen suuren ristin, Jeesuksen ristin ja ne naulat. Hän vei minut taakse ajassa ja hän näytti, kuinka ne naulat työnnettiin hänen. Ja sitten myöskin, kuinka ne orjan tappurat painettiin hänen päähänsä tällä tavoin. Ja se veri, joka vuosi, se veri virtasi päästä, mihin ne orjan tappurat työnnettiin. Ja veri virtasi joka suuntaan kasvoilla ja päässä virten alas. Tämän jaoin muutamille viime yönä kokouksen jälkeen. Kuitenkin nyt voin jakaa tämän teille. Hän muistutti minua jälleen, että tuon teille teidän huomionne sen faktan, että kutsun teidän huomionne siihen faktaan, että Kristus maksoi hirvittävän hinnan puolestanne. Jumala itse tuli alas ja kuoli puolestanne. Älkää sivuuttako sitä. Älkää menkö helvettiin. Se olisi häpeällistä. Se olisi häpeällistä, että sen jälkeen, kun hän maksoi uskomattoman hirvittävän lopullisen hinnan, hän on Jumala. Hän tuli ja kuoli puolestanne, joten hän sanoo, älkää sivuuttako sitä, älkää salliko se mennä ohitse, niin että paholainen voi valehdella teille, että nyt menisitte helvettiin sen jälkeen, kun Kristus on maksanut näin hirvittävän hinnan. Ei. Älkää salliko sen tapahtua. Tämä koko narratiivi liittyy tähän, koko keskustelu liittyy tähän. Älkää olko samaa mieltä siitä, että menette helvettiin. Tämän kaiken jälkeen tämä on se, mitä Herra sanoo teille. Joten me löydämme itsemme valtavasta ajasta ja paikalta, minkälaisessa emme ole koskaan aikaisemmin ole olleet, missä Jahve, Herra, näyttää ja osoittaa seurakunnalle taivaan ikkunan. Hän avaa taivaan ikkunan. Hän anelee, katso, taivas on valmis, näin tämän valtavan näyn eilen. Sanoin, vau, ylöstempaus on tapahtumaisillaan. Kirkas seurakunta otetaan. Ja muistakaa, että mitään toista julistusta ei tule tapahtumaan. Se on tämä julistus, joka on se lopullinen julistus. Tämä on viimeinen kutsu parannuksen tekoon. Kun se tapahtuu, niin seurakunta tulee menemään tuon ikkunan kautta. Kuitenkin vuonna 2021 Herra aloittaa näin valtavalla tavalla, näyttää minulle sen kirkkauden, loisteen, säteilyn, hänen kirkkautensa, hohteen, tulen ulos. Ja sitten se sisäänkäynti jää auki taivassa. Johannes 14, jakeet 1-3. Johannes 14, jakeet 1-3. Ne huoneet ovat valmiit teitä varten, toisin sanoen. Hän avaa taivaan sisäänkäynnin. Toisin sanoen Herra sanoi, että katsokaa, taivas on valmis teitä varten. Joten Herra on tehnyt kaiken mahdollisen saadaksenne teidän huomionne näiden tämän tapahtuman painoarvoon, joka on tulossa. Että Messias tulee pilvissä yläilmoihin, taivaalle yläilmoihin. Ja hyvänä paimenena, jonka lampaat tuntevat hänen äänensä, hän kutsuu heitä. Ja he, jotka ovat haudoissaan, heräjävät. Ja he saavat kirkastetut ruumiit, joka asuttaa heidän sielun ja hengen. Ja he menevät ylös kirkkauteen heidän kirkkaissa vaatteissaan ja kirkastuissa iankaikkisissa ruumiissaan. Ja sitten nyt he, jotka ovat elossa ja pyhiä, muistakaa, että avainsana on pyhiä. Hekin myös muuttuvat ja muuntuvat ja sitten saavuttavat heidät yläilmoissa. Ja he menevät siitä sisäänkäynnistä, jonka näin auki eilen. Se sisäänkäynti on nyt auki. Joten jos kysyt minulta, kerron teille,
Se sanoma on helppo, simppeli. Herra sanoi, että istutte ikuisuuden kynnyksellä. Istumme ylöstempauksen kynnyksellä. Parannuksen teon hetki on nyt ja synnistä kääntymyksen hetki on nyt. On niin paljon syntiä, turruttavaa syntiä tässä maailmassa, seksuaalisen moraalittomuuden syntiä. Tämä on liian vanhaa nyt. Tämä on täysin liian vanhaa nyt. Ihmettelen, että kuinka joku vieläkin on siellä seksuaalisynnin mudassa ja sitten kieriskelee siellä mudassa. Ei. Raamattu sanoi, että he kieriskelevät mudassa sen jälkeen, kun heidät on pesty. Ei. Se on liian vanhaa nyt. Valehteleminen on liian vanhaa. Synti on liian vanhaa. Viisaus on tullut nyt kansakuntiin. Viisaus on tullut ystävältäni Pyhältä Hengeltä. Viisaus on tullut seurakuntaan, että nyt vanhurskaus on kannattavaa. Vanhurskauden noudattaminen täytyisi olla se tärkein asia. Teidän kaikkien tulisi nyt noudattaa pyhyyttä ja vanhurskautta. Se on hyödyllistä. Se ansaitsee teille ikuisuuden kirkkauden valtakunnassa. Joten Herra on puhunut. Olen nähnyt tuomion, jonka puhuin Valkoiselle talolle USA:ssa, joka vieläkin jatkuu. Olen nähnyt teidän olevan täysiä. Näen teidän olevan täysiä. Hän vei minut USA:aan ja tiet olivat täysiä. Samaan aikaan olen nähnyt sen rajakiistan, aluekiistan tällä puolella maailmaa. Ja näin rajakiistan. Ja toinen ryhmä häviää. Ja sitten samaan aikaan näin herätyksen. Messias on tulossa, siunatut ihmiset. Olkaa viisaat. Viisaus älköön pettäkö teitä tässä. Koska muistakaa, ikuisuus on hyvin pitkä aika. Elämä tässä maailmassa tullaan tuomaan alas. Katsokaa koronavirusta. Britanniassa on hyvin huonosti asiat juuri nyt. Minun kieleni sanat. Tämän pitäisi saada teidät kuuntelemaan erittäin hyvin. Se, miten iskin maailmaa koronaviruksella, sen pitäisi saada teidät kuuntelemaan hyvin tarkasti ja vapisemaan minun kieleni sanojen edessä. Joka kerta, kun tulen eteenne ja puhun, niin te, maailman kansakunnat, teidän tulisi kiirehtiä ja tehdä parannus. Kiirehtiä, polvistua ja tehdä parannus ja vastaanottaa Kristus ja olla pyhät ja valmistautua, jos näette minun kieleni sanojen painoarvon. Se on nyt saanut median huomion yli vuodeksi jo, vuoden ajan. Minun kieleni sanat, joka sekunti, joka minuutti. Koronavirus, lapset, miehet, vaimot, veljet, ketkä tahansa, kun haluatte astua ulos talostanne, teidän täytyy ottaa huomioon minun sanani. Ne sanat, jotka iskivät maailmaa koronaviruksella, elämä tässä maailmassa, Herra sanoo, että Herra sanoi, että hän on tuonut koko maailman, toisin sanoen, hänen kahden profeettansa sanojen alle. Tämä on hyvin selvää nyt, ne maskit, se tartuntojen pelko. Muistakaa, kerroin teille eilen, kuinka näin uuden tyyppisen infektion tulevan, jossa silmät tulevat olemaan punaisia. Ja he yskivät ja aivastelevat kontrolloimattomasti. Ja he pitelevät kiinni seinästä ja yskivät kontrolloimattomasti ja veri kerääntyy silmiin. En tiedä, tuleeko ne sieltä aivojen verisuonista ja kerääntyvät sitten silmiin. Minun kieleni sanat, tämä yksin. Jos ette ota edes huomioon niitä raamatullisia heinäsirkkoja, jotka toin, tämä yksin pitäisi puhua teille. Tai jos ette ota huomioon edestä karanteenia, sitä raamatullista sulkeutumista, joka tapahtui Egyptissä toisen takaisin tähän aikaan, tähän aikakauteen, kun kaikki ovat karanteenissa, aivan kuten oli Egyptissä. Joten tämän pitäisi saada teidät ottamaan tämän painoarvolla, minun sanani, ja alkaa tekemään parannusta ja valmistautumaan Messian tulemukseen. Kaikki, mitä täytyy puhua liittyen
parannuksen tekoon ja valmistautumiseen, Messian loisteliaiseen tulemukseen, olen kaiken sen puhunut ja olen ollut uskollinen Herralle ja tuonut sen teille täsmälleen niin kuin Isä Jumala on ohjeistanut. He, joilla on korvat, tehkööt parannuksen ja valmistakoon tien Messian tulemukselle. Kiitos. Kiitos totisesti. Herra, siunatkoon teitä.